Tunnin ajan tyttö ja poika yrittivät tuloksetta keksiä jonkin keinon, jolla he voisivat vapautua norsun harhaan osuneesta suojelun halusta. Tanttor pysyi kerran tekemässään päätöksessä, eikä antanut kenenkään lähestyä Korakia. Viimein poika keksi tuuman. Ole poistuvinasi. Pysyttele tuulen alapuolella, jottei Tanttor tuntisi vainuasi ja seuraa meitä. Jonkin ajan kuluttua käsken Tanttoria laskemaan minut maahan ja keksin tekosyyn sen lähettämiseksi pois. Silloin sinä voit tulla katkaisemaan kahleeni. Onko sinulla veitsi? On. Lähden nyt. Juoni saattaa onnistua, mutta älä ole liian varma, sillä viekkaus on Tanttorin synnyn lahjoja. Korak hymyili, sillä hän tiesi, että tyttö oli oikeassa. Pian Mirjam katosi. Norsu kuunteli ja kohotti kärsäänsä saadakseen vainua hänestä. Korak käski Tanttori vielä kerran nostamaan hänet päänsä yläpuolelle ja lähtemään matkaan. Hetken aikaa emmittyä norsu totteli. Juuri silloin Korak kuuli kaukaa kantautuvan apinan kutsu. Akut, hän ajatteli. Mainiota. Tanttor tunsi Akutin hyvin. Se päästäisi Akutin lähelle. Kohottaen äänensä Korak vastasi apinan huutoon. Mutta hän antoi Tanttorin viedä hänet pois viidakon halki. Tämän suunnitelman kokeilemisesta tuskin olisi vahinkoa. He saapuvat niitylle ja Korak tunsi selvästi veden hajua. Tämä oli sopiva paikka ja veruke oli hyvä. Poika käski Tanttorin laskemaan hänet maahan ja lähetti norsun hakemaan hänelle vettä kärsällään. Valtava eläin laski hänet maahan niityn keskelle. Sitten se seisoi tarkkaavasti kuunnellen ja nuuskien, mutta ei havainnut pienintäkään vaaran merkkiä. Norsu lähti pienelle purolle, jonka Korak tiesi sijaitsevan 200-300 askeleen päässä. Tartsanin poika ei voinut olla hymyilemättä, kun hän ajatteli, kuinka ovelasti hän oli puijannut ystäväänsä. Mutta vaikka hän tunsikin Tanttorin hyvin, hän ei aavistanut sen olevan suorastaan petollisen viekkaan. Tanttor poistui niityltä viidakkoon kohti puroa, tai heti kun sen valtava ruho oli kadonnut näkyvistä tiheän kasvillisuuden taakse, se kääntyi ja palasi varovasti niityn laitaan, mistä se saattoi nähdä kaiken näyttäytymättä itse. Norsu oli luonteeltaan epäluuloinen. Tanttor epäili yhä, että tarmangaaninaaras, joka oli yrittänyt hyökätä hänen Korakinsa kimppuun, tulisi takaisin. Se aikoi jäädä tänne vain tuokioksi, varmistuakseen siitä, että kaikki oli hyvin ennen kuin se menisi purolle. Voi. Mikä onni, että se jäi tänne. Tuolla tyttö nyt pudottautui oksalta maahan ja juoksi nopeasti Korakin luo. Tanttor odotti. Tyttö saisi mennä ihan Korakin luo ennen kuin norsu lähtisi hyökkäämään. Silloin tytöllä ei olisi mitään pakenemisen mahdollisuutta. Tanttorin pienet silmät kiiluivat hurjasti. Sen häntä kohosi jäykkänä ylöspäin, norsun oli vaikea olla ilmaisematta vihaansa koko maailmalle. Mirjam oli jo melkein Korakin luona, kun Tanttor näki pitkän veitsen hänen kädessään. Kaameasti mylvien se syöksyi esiin viidakosta ja hyökkäsi hentoa tyttöä kohti. Ja sitten on vuorossa 27. luku. Tartsan tulee. Korak karjaisi aivan turhaan isolle suojelijalleen saadakseen tämän pysähtymään. Mirjam juoksi kohti metsälaitaa niin lujasti kuin nopeilta jaloiltaan pääsi, mutta valtavasta koostaan huolimatta Tanttor syöksyi hänen perässään pikajunan vauhtia. Korak näki tämän kauhean murhenäytelmän puitteet. Kylmä hiki kihosi hänen iholleen. Hänen sydämensä tuntui pysähtyvän. Mirjam saattoi päästä puuhun ennen kuin Tanttor tavoittaisi hänet, mutta ketteryydestään huolimatta tyttö jäisi armottoman kärsän ulottuville. Norsu kiskoisi hänet alas ja rutistaisi kuoliaaksi. Korak näki kaiken mielikuvituksessaan. Tanttor lopettaisi hirveän työnsä keihästämällä hennon tytön julmilla syöksyhampaillaan tai polkemalla hänet muodottomaksi isoilla jaloillaan. Tanttor oli jo tavoittamaisillaan Mirjamin. Korak tahtoi sulkea silmänsä, mutta hän ei voinut. Hänen kurkkunsa oli kuiva. Villin elämänsä aikana hän ei ollut koskaan kärsinyt näin ahdistavaa pelkoa. Hän ei ollut koskaan ennen tiennyt pelosta mitään. Vielä toistakymmentä askelta ja peto tavoittaisi tytön, mutta mitä nyt? Korakin silmät olivat pudota kuopistaan. Outo olento oli hypännyt puusta, jonka siimekseen Mirjam oli ehtinyt ja asettunut tytön ja hyökkäävän norsun väliin. Tämä olento oli alaston valkoinen jätti.
Olallaan hänellä oli köysi vyyhti, vyötäröllään metsästysveitsi, hänellä ei ollutkaan muita aseita. Paljain käsin hän uhmasi raivosta hullua tanttoria. Vieraan huulilta kuului terävä käsky, norsu pysähtyi siihen paikkaan, ja Mirjam kiipesi puuhun turvaan. Kora kuokasi helpotuksesta ja ihmetyksestä. Hän kohdisti katseensa Mirjamin pelastajaa, ja kun hän tajusi, kuka tämä oli, hän hämmästyksessään ei ollut uskoa silmiään. Yhä mylvien vihasta tanttor huojui edes takaisin valkoisen jätin edessä. Sitten mies astui suoraan kohotetun kärsän alle ja kuiskasi jotakin. Norsu lakkasi tuhisemasta. Sen silmien häijy tuike sammui, ja kun mies tuli korakin luo, tanttor seurasi kiltisti hänen kannoillaan. Mirjam katseli ja ihmetteli. Mies näkyi äkkiä muistavan tytön läsnäolo ja kutsui häntä, "Tule Mirjam!" Silloin tyttö hätkähti ja tunsi hänet. Vaana! Mirjam laskeutui nopeasti puusta ja juoksi hänen luokseen. Tanttor katsoi kysyvästi valkoiseen jättiin ja sai tältä rauhoittavan sanan ja antoi Mirjamin tulla. Vaana ja Mirjam menivät yhdessä Korakin luo, jonka silmistä kuvastui ihailua, harrasta anteeksi pyyntöä ja kenties syvää kiitollisuuttakin siitä, että juuri nämä kaksi olivat tulleet hänen avukseen. Jack, huudatti Tarzan ja polvistui pojan viereen. Isä, oli onni, että sinä tulit. Kukaan muu ei olisi voinut pysäyttää tanttoria. Tarzan katkaisi nopeasti Korakin kahleet. Kun nuorukainen hyppäsi pystyyn ja syleili isäänsä, tämä sanoi tuimana Mirjamille, enkö käskenyt sinua palaamaan taloon? Korak oli ihmeissään. Hänen teki mieli syleillä tyttöä, mutta muisti hienon nuoren englantilaisen, jonka rinnalla hän oli villiä, epäsiisti apina. Mirjam katsoi Vaanaa anovasti silmiin. Sinähän sanot, että paikkani on rakastamani miehen luona, hän kuiskasi kovin hiljaa, ja kun hän käänsi katseensa Korakiin, hänen silmänsä säteilivät sellaista rakkautta, jota kukaan toinen mies ei ollut nähnyt niissä, eikä tulisi näkemään. Korak aukaisi sylinsä tytölle, mutta muutti äkkiä mielensä, polvistui, otti Mirjamin käden ja suuteli sitä paljon kunnioittavammin, kuin hän olisi suudellut maansa kuningattaren kättä. Tanttor mylvähti. Viidakossa kasvaneena kaikki kolme osasivat heti olla varuillaan. Tanttor tuijotti heidän takanaan olevia puita. Kääntyessä he näkivät ison apinan pään ja hartioiden työntyvän esille lehvien seasta. Otus katseli heitä hetken aikaa, sitten sen kurkusta kohsi voimakas riemun kirkaisu. Apina hyppäsi maahan ja juoksi keinuvin askelin heitä kohti, huutaen perässään tulevalle parille kymmenelle itsensä kaltaiselle urokselle ihmisapinoiden alkeellisella kielellä, Tarzan on tullut, Tarzan, viidakon valtias. Apina oli Akut, joka heti alkoi hyppiä ja tanssia kolmikon ympärillä, päästäen kurkustaan kauheita kirkaisuja ja äänännyksiä, jotka ehkä muiden ihmisten mielestä osoittivat mitä hurjinta raivoa. Mutta nämä kolme tiesivät, että kuningas Akut osoitti kunniaa itseensä suuremmalle valtiaalle. Muut karvaiset urokset seurasivat Akutin esimerkkiä, kilpailen keskenään siitä, kuka hyppäisi korkeammalle ja kuka päästäisi kurkustaan kaameimmat kiljahdukset. Korak laski kätensä hellästi isänsä olalle. On olemassa vain yksi Tarzan. Hänen verostaan ei koskaan tule. Kaksi päivää myöhemmin kaikki kolme pudottautuivat maahan metsälaidassa savannin äärellä, jonka takaa he näkivät savun nousevan talon piipuista. Apinain Tarzan oli pukeutunut vaatteisiin, jotka hän oli kätkenet puuhun. Hän lähti edellä taloon hakemaan hevosia ja vaatteita pojalle, joka oli kieltäytynyt näyttäytymästä äidilleen puolialastomana villinä, ja Mirjam jäi Korakin luo, koska hän, kuten sanoi, pelkäsi tämän muuttavan mieltään ja katoavan jälleen viidakkoon. Kultaseni tuli miestään vastaan portille, silmissään surullinen kysyvä katse, koska Mirjam ei ollut tämän mukana. Missä tyttö on, hän kysyi värisevällä äänellä. Muviri kertoi, ettei tyttö totellut käskyä, vaan katosi viidakkoon sinun lähdettyäsi. John, en kestä sitä, että menettäisin hänetkin. Lady Greystoke purskahti itkuun ja painoi päänsä leveätä rintaa vasten, joka oli ollut hänen lohtunaan elämän suurissa murheissa. Lordi Greystoke
pakotti vaimoaan katsomaan onnesta hymyileviin silmiinsä. Kerro, John. Sinulla on hyviäkin uutisia. Älä anna minun odottaa. Tahdon olla ihan varma siitä, että kestät kuulla parhaan uutisen, joka meille voidaan kertoa. Ilo ei tapa, Jane huudahti. Oletko löytänyt tytön? Hän ei uskaltanut toivoa mahdottomia. Miehen ääni oli liikutuksesta karhea, kun vastasi. Olen Jane. Olen löytänyt tytön ja pojan. Missä hän on? Missä he ovat? Tuolla savannin takana, viidakon laidassa. Poika ei tahtonut tulla luoksesi alastomana yllään vain leopardin talia. Hän pyysi minua noutamaan säädyllisiä vaatteita. Jane taputti riemuissaan käsiään ja kääntyi juoksemaan sisään. Odota, minulla on kaikki hänen vanhat pukunsa. Olen säästänyt ne. Tuon sinulle yhden niistä. Tartsan nauroi ja käski häntä malttamaan. Minun vaatteeni ovat ainoat, jotka sopivat hänelle, elleivät nekin ole liian pieniä. Pikkupoikasi on kasvanut. Jane yhtyi nauruun. Hänen teki mieli nauraa kaikelle, tyhjällekin. Maailma oli jälleen pelkkää rakkautta, onnea ja riemua. Maailma, joka oli verhoutunut surun synkkään vaippaan monen monta vuotta sitten. Janein riemu oli niin suuri, että hän unohti kertoa murheellisen viestin, joka odotti Mirjamia. Tartsan lähti eikä osannut vihjaista siitä tytölle, koska hän ei kuullut, mitä Jane huusi hänen peräänsä. Tuntia myöhemmin Korak ratsasti kotiin äitinsä luo, jonka kuva oli säilynyt kirkkana pojan sydämessä. Hän löysi äidin sylistä ja äidin katseesta sitä rakkautta ja anteeksiantoa, jota hän oli kaivannut. Ja sitten äiti katsoi Mirjamiin. Säälivä suru karkotti onnensäteet hänen silmistään. Rakkaani, onnemme keskellä sinua odottaa raskas menetys. Herra Benz ei toipunut vammastaan. Surullinen ilme Mirjamin silmissä kertoi vain vilpittömästä myötätunnosta. Hänen surunsa ei ollut rakkaimpansa menettäneen naisen surua. Olen pahoillani. Benz aikoi väärinkäyttää minua, mutta hän sovitti rikoksensa ennen kuin kuoli. Luulin kerran, että rakastin häntä. Aluksi ihastuin häneen, koska hän oli kovin erilainen. Sitten kunnioitin häntä siksi, että hän uskasi tunnustaa rikoksensa ja uhmata kuolemaa korjatakseen tekemänsä vääryyden. Mutta en rakastanut häntä. En tiennyt, mitä rakkaus on ennen kuin näin Korakin elossa. Ja tyttö hymyili pojalle. Lady Greystoke vilkaisi nopeasti poikaansa tulevaan Lordi Greystokeen. Hän ei lainkaan ajatellut, että tytön ja pojan yhteiskunnallinen asema oli erilainen. Hän piti Mirjamia kelvollisena vaikka kuningattareksi. Hän tahtoi vain tietää, rakastiko Jack pientä arabialaista löytölasta. Katse pojan silmissä haihdutti äidin epäilykset. Jane kiersi kätensä yhtä aikaa molempien kaulaan ja suuteli heitä monta kertaa. Nyt saan todellakin tyttären. Lähimpään lähetysasemaan oli monta pitkää päivämatkaa. He jäivät maatilalle vain muutamiksi päiviksi lepäämään ja valmistelemaan suurta juhlaa, ja kun vihkiminen oli tapahtunut, he jatkoivat matkaansa rannikolle lähteäkseen laivalla Englantiin. Nuo päivät olivat Mirjamille hänen elämänsä ihaninta aikaa. Hän ei osannut edes uneksia kaikista ihmeistä, jotka odottivat häntä suuressa maailmassa. Laiva matka valtameren yli pelotti häntä, samoin hälinä ja tungos englantilaisella rautatieasemalla. Jos täällä olisi lähettyvillä kyllin iso puu, kiipeäisin heti paikalla sen latvaan, Mirjam tunnusti Korakille. Taitaisit pilkata veturia ja nakella sitä kaarnan palasilla, nauroi poika. Säälin numaa, mitä se on ilman meitä, huudahti tyttö. Kyllä muutkin osaavat kiusata sitä pikkumangaanit esimerkiksi. Nähdessään Lontoossa Greystoken talon, Mirjam meni aivan sanattomaksi. Mutta vieraiden läsnä ollessa hän aina käyttäytyi moitteettomasti. He olivat olleet Lontossa vain viikon päivät, kun Lordi Greystoke sai kirjeen vanhalta ystävältään Darnolta. Kirje oli oikeastaan sen tuojalle kenraali Armand Jacquotlle annettu suositus. Lordi Greystoke oli kuullut Jacquot'n nimen. Jokainen, joka oli perehtynyt Ranskan uusimpaan historiaan, tiesi, että Jacquot oli todellisuudessa ruhtinas de Cadrenet.
Kiivas tasavaltalainen, joka kieltäytyi kunniasta käyttää suvulleen jo 400 vuotta kuulunutta arvonimeä. Tasavallassa ei tarvita ruhtinaita, hänellä oli tapanaan sanoa. Lordi Greystoke vastaanotti haukannenäisen harmaaviiksisen soturin kirjastossaan. Heidän vaihdettuaan ensi sanat heistä jo heräsi elämän loppuun asti kestävä molemminpuolinen kunnioitus. Olen tullut luoksenne, koska kelpo amiraalimme kertoi, ettei koko maailmassa ole toista miestä, joka tuntesi Keski-Afrikan yhtä hyvin kuin te tunnette, kenraali Jaco selitti. Sallikaa minun kertoa asiani alusta alkaen. Pikku tyttäreni ryöstettiin monta vuotta sitten. Siihen aikaan palvelin muukalaislegioonassa Algeriassa. Epäilimme arabeja. Teimme kaiken voitavamme löytääksemme lapsen, käytimme rahaa ja turvaudumme viranomaisiinkin, mutta mikään ei auttanut. Tytön kuva julkaistiin maailman suurissa sanomalehdissä, mutta milloinkaan ei tavattu miestä tai naista, joka olisi nähnyt tyttäremme hänen salaperäisen katoamisensa jälkeen. Viikko sitten tumma arabi tuli luokseni Pariisissa. Mies ilmoitti nimekseen Abdul Kamak. Hän sanoi löytäneensä tyttäreni ja tarjoutui opastamaan minut lapseni luo. Otin miehen mukaani ja menin amiraali Darnon puheelle, koska tiesin hänen matkustaneen jonkin verran Keski-Afrikassa. Arabin kertomuksen perusteella amiraali arveli, että paikka, missä tyttärekseni oletettua valkoista naista pidettiin vankina, sijaitsi teidän afrikkalaisten tiluksienne lähettyvillä. Siksi sain neuvon tulla tänne. Darno sanoi, että te varmaan tietäisitte, jos naapuruudossanne olisi valkoinen tyttö. Oliko arabilla mitään todisteita siitä, että kyseessä oleva nainen on tyttärenne, kysyi Lordi Greystoke. Ei ollut. Siksi pidin parempana ottaa yhteyttä teihin ennen kuin lähetämme retkikunnan. Miehellä oli hallussaan vain vanha valokuva tytöstä ja kuvan taakse oli liimattu sanomalehti leike, jossa kerrotaan palkkiosta. Pelkäsimme miehen löytäneen kuvan jostakin ja ahneudessaan luullut voivansa periä palkkion tyrkyttämällä meille minkä tahansa valkoisen tytön siinä toivossa, ettei petosta huomattaisi näin kauan jälkeenpäin. Onko teillä valokuva mukananne? Kenraali otti kirjekuoren taskustaan ja ojensi siinä olevan kellastuneen kuvan lordille. Kyyneleet sumensivat vanhan soturin silmät, kun hän näki kadonneen tyttärensä kasvon piirteet. Lordi Greystoke tarkasti valokuvaa hetken aikaa. Hänen silmissään syttyi omituinen tuike. Hän painoi ulottuvillaan olevaa soittokelloa ja hetken kuluttua palvelija astui huoneeseen. Pyytäkää poikani vaimoa tulemaan kirjastoon. Isäntä ja vieras istuivat vaitin. Kenraali Jaco oli liian hyvin kasvatettu ilmaistakseen mielipahaa ja pettymystä, jota hän tunsi siitä ylimalkaisesta tavalla, jolla Lordi Greystoke oli suhtautunut hänen käyntinsä aiheeseen. Kenraali aikoi lähteä heti, kun nuori rouva oli esitetty hänelle. Hetkistä myöhemmin Miriam tuli huoneeseen. Lordi Greystoke ja kenraali Jaco nousivat seisomaan. Isäntä ei esitellyt Miriamia vieraalleen, hän tahtoi nähdä, minkä vaikutuksen tytön ensin näkeminen tekisi ranskalaiseen, sillä hänen mielensä oli juolahtanut ajatus, onnellisten tähtien alla syntynyt ajatus, kun hän oli katsellut Jean Jacon lapsen kasvoja. Kenraali vilkaisi vain kerran Miriamin ja kääntyi sitten Lordi Greystokin puoleen. Kuinka kauan olette tiennyt tämän? Vain siitä lähtien, kun näytitte minulle valokuvan äsken. Hän se on, sanoi Jaco ja vapisi tukahdutetusta liikutuksesta. Mutta hän ei tunne minua. Kuinka hän voisikaan tuntea? Ja sitten hän katsoi Miriamiin. Rakas lapseni, minä olen. Mutta tyttö keskeytti hänet nopeasti, levitti käsiään ja huudahti iloisesti. Minä tiedän, minä tiedän. Voi nyt minä muistan. Kenraali syleili häntä. Jack Clayton ja hänen äitinsä kutsuttiin paikalle, ja kun tarina oli kerrottu heille, hekin olivat iloisia siitä, että pikku Miriamin isä ja äiti olivat löytyneet. Sinä et sittenkään saanut vaimoksesi arabialaista löytölasta. Eikö se ole hyvä? Kysyi Miriam. Sinä olet hyvä. Otin vaimokseni pikku Miriamin,
ja minulle on samaan tekevää, onko hän arabi vai ainoastaan pieni tarmangaani. Hän ei ole kumpaakaan poikaseni, sanoi kenraali Chacon. Hän on syntyjään ruhtinatar.